Hyvät kuulijat, lämpimästi tervetuloa Disciple Life-ohjelman pariin, jossa puhumme opetuslapsen elämästä. Jeesuksen opetuslapsethan olivat niitä, jotka saivat aikanaan seurata Jeesusta ihan lähietäisyydeltä. No, opetuslapsena oleminen ei kuitenkaan päättynyt tähän. Nimittäin oikeastaan kaikkia meitä Jeesuksen seuraajia voidaan nimittää yhä tänä päivänä opetuslapsiksi. Miten sitten kristittynä, Jumalan perheen jäsenenä, eli opetuslapsena eletään? Näissä ohjelmissa me pureudutaan kristityn elämän ytimeen, juuri opetuslapsen elämään. Puhumme uskon elämän perusasioista sekä ajankohtaisista teemoista pintaa syvemmältä. Mahtava juttu, että oot kuulolla. Tämän ohjelman sulle tarjoaa opiskelija- ja koululaislähetys Eli Opko. Mä oon Anna-Stiina Toppari, koululaistyöntekijä, ja kanssani täällä studiolla on Esa Savolainen. Terve. Opkon nuorista, ja sekä Skype-yhteyden päässä, vaan kännykkäyhteyden päässä Tampereella opiskelijatyöntekijä Markus Syrjätie. Moro moro. Jes. Mites veljet teillä menee? No mulla on ollut ihan semmoinen opiskelupäivä tuossa, kun nyt ylioppilaskirjoitukset lähestyy, niin on sitten kemian parissa tämän päivän viettänyt. Yeah. Mitäs Markus? No, mulla on tämmöistä onnellisen väsynyttä vauva-arkea kotona, että meillä on semmoinen 2,5-kuukautinen noomitytär, joka pitää meille seuraa kaikkina vuorokauden aikoina ja on tämmöistä toisaalta väsynyttä, mutta hyvät ja onnelliset fiilikset, että joo. Kuuluu semmoista jännää sumuista mukavuutta. Kiva kuulla. Meillä Esan kanssakin oli ehkä tuossa vielä eilen vähän semmoiset sumuiset tunnelmat. Me oltiin tässä helmi-maaliskuun vaihteessa Opkon järjestämällä Raivatkaa Herralle tie lasten ja nuorten leirillä Enäsepässä Vihdissä. Ja mulle jäi upealla tavalla mieleen meidän Ollin vetämä leffatyöskentelyaamupäivä, kun katsottiin koko leirin voimin kohtauksia fantasiaelokuvasta nimeltä Narnian tarinat, Velho ja leijona. En tiedä susta Esa, mutta musta nämä kohtaukset syvensi aivan mahtavalla tavalla Raamatun suuria teemoja Jumalan lapsen identiteetistä, Jumalan perheeseen kuulumisesta ja taivasten valtakunnan todellisuudesta. Ootko samaa mieltä? Joo, kyllä se tulee sille paljon konkreettisemmaksi jotenkin sille, että jos lukee Raamatusta, että ok, täällä lukee nyt tällä lailla vaikka jotain, että Jeesus kuolee meidän puolesta, mutta sitten kun katsoo sitä leffasta, että miten se Aslan kuolee siellä kivipaarilla. Sori nyt vaan tästä kaikille, jotka ei ole nähnyt leffaa, mutta haluavat nähdä, mutta niin jotenkin tulee silleen konkreettisemmaksi jotenkin, että näkee sitä, että jotain tämän kaltaista se on voinut olla. Justiin, niinpä, aamen. Markus, mulla on semmoinen kutina, että sä oot perehtynyt enemmänkin tämän tyyppisiin juttuihin, nimittäin populaarikulttuuri ja usko taitaa olla sulla tällä hetkellä mielen päällä. Joo, kyllä, pitää ihan paikkaansa. Et mullahan on hyvin pitkä ja lämmin suhde ollut siis omalla tavallaan populaarikulttuurin elämäni aikana, ja mä oon jonkin verran pohtinut näitä asioita, että miten tavallaan kristittynä tulisi suhtautua, mitä niin kuin, minkälaisia ulottuvuuksia siltä voisi avautua. Mä nimittäin siis teologian gradussa, niin mä valmistuin siis viime kesänä, silleen semi-hiljattain, niin mä siinä käsittelin tietokonepelien ja teologian suhdetta toisiinsa. Ja jossain tulevassa ohjelmassa todennäköisesti, niin mä palaan tarkemmin just tähän siis niin kuin peli- ja teologia-tematiikkaan, mutta tänään tosiaan käsitellään tälle hieman laajemmasta näkökulmasta, joka liittyy populaarikulttuurin ylipäänsä. Eli miten meidän tulisi kristittynä suhtautua siihen? Voimmeko me ehkä oppia siitä jotain? Miten me voisimme hyödyntää sitä esimerkiksi evankelioinnista tai jopa voisinko mä hyödyntää sitä jopa silleen oman uskomme syventämisessä? Ja nyt mun tarkoitus tässä ei ole antaa semmoista absoluuttista näin sanoo Herra vastausta, mutta voin tarjota joitakin
Raamatun ja kristillisen tradition pohjalta nousevia suuntaviivoja, joita sitten itse kukin voi punnita ja harkita Raamatun äärellä ja oman tuntonsa valossa. Ja ennen kuin me tästä jatkamme eteenpäin, niin meidän täytyy jollain tavalla ehkä määritellä tämä hankala termi populaarikulttuuri. Ja yksinkertaisin määritelmä, minkä mä oon siitä lukenut, on se, että populaarikulttuuri on niin kuin ylipäätään se, miten me elämme maailmassa. Se on niin kuin sitä meidän jokapäiväistä elämää, se mikä koskettaa meidän arkea. Mutta tämä määritelmä on niin laaja, että se menettää merkityksensä, vaikka sen hyvä puoli on se, että se niin kuin murtaa sellaisia muureja, mitä on ehkä semmoisen tavallaan, mikä mielletään semmoisessa korkeaksi kulttuuriksi, ja sitten semmoisen, mikä mielletään tämmöiseksi matalammassa kulttuuriksi, sitten niin kuin murtaa niitä muureja. Mutta kavennetaan vielä hieman tätä määritelmää kattamaan ennen kaikkea semmoinen niin kuin viihde- ja massamediatuotteet. Eli leffat ja sarjakuvat ja musiikki, tietokonepelit, mainokset ja niin edelleen, tämän tyyliset asiat. Ja populaarilla voidaan myös ajatella tarkoittavan sellaisia asioita, jotka ovat riittävän levinneitä tai vaikutusvaltaisia tai no toisin sanoen suosittuja, että niistä kannattaa keskustella, että niissä on, sillein, niitä on järkevää sillein miettiä, että miten niihin suhtautua. Siinä määrin ne myös ovat osa meidän arkea, koska ne tulevat vastaan tavalla tai toisella. Mutta miten me voisimme kristittyinä esimerkiksi rakentavasti käsitellä jotain vaikkapa Hollywood-leffoja tai jotain hittibiisejä, mitä tulee vastaan? No, yhtenä lähtökohtana meillä voi olla Johanneksen evankeliumin 17. luvusta ja jakeesta 14 eteenpäin, niin Jeesus sanoo, että minä olen ilmoittanut heille sanasi, ja he ovat saaneet osakseen maailman vihan, koska eivät kuulu maailmaan, niin kuin en minäkään kuulu. En kuitenkaan pyydä, että ottaisit heidät pois maailmasta, vaan että varjelisit heidät pahalta. He eivät kuulu maailmaan, niin kuin en minäkään kuulu. Eli me elämme maailmassa, mutta me kuitenkaan ole maailmasta. Eli meidän ei ole tarkoitus silleen niin kuin eristäytyä maailmasta kokonaan, mutta toki meidän on tarkoitus erottautua. Eli olemme täällä jotakin tehtävää varten. No, toinen semmoinen huomioitava lähtökohta voisi olla ensimmäisestä korintolaiskirjeestä luvusta 6 jae 12, jossa Paavali kirjoittaa, että kaikki on minulle luvallista, mutta ei kaikki ole hyödyksi. Kaikki on minulle luvallista, mutta minä en saa antaa minkään itseäni vallita. Ja viihdettä voi hyvinkin silleen niin kuin ehkä yliannostella, ja on monenlaista viihdettä, joka ei ole rakentavaa. Ja tässä rohkaisen, että tulee käyttää ihan tervettä järkeä. Mutta väittäisin, että me pystymme osittain itse vaikuttamaan siihen, kuinka rakentava tai hyödyllinen jokin leffa tai esimerkiksi musiikkikappale voi olla. Ja yksi tämmöinen rakentava esimerkki siitä, miten voi lähestyä populaarikulttuuria, saadaan mielestäni Paavalilta apostolien teoista luvusta 17. Eli jakeesta 22 eteenpäin lukee näin. Paavali astui keskelle Areiopagia ja alkoi puhua. Ateenalaiset, kaikesta näkee, että te tarkoin pidätte huolta jumalien palvonnasta. Kun kiertelin kaupungilla ja katselin teidän pyhiä paikkojanne, löysin sellaisenkin alttarin, jossa oli kirjoitus tuntemattomalle jumalalle. Juuri sitä, mitä te tuntemattanne palvotte, minä teille julistan. Jumala, joka on luonut maailman ja kaiken, mitä siinä on, hän, joka on taivaan ja maan Herra, ei asu ihmiskäsin tehdyissä temppeleissä. Häntä ei myöskään palvella ihmiskäsin, ikään kuin hän tarvitsisi jotakin. Itse hän antaa kaikille elämän, hengen ja kaiken muun. Yhdestä ihmisestä hän on luonut koko ihmissuvun, kaikki kansat asumaan eri puolilla maan päällä. Hän on säätänyt niille määräajat ja asuma-alueiden rajat, jotta ihmiset etsisivät Jumalaa ja kenties hapuillen löytäisivät hänet. Jumala ei kylläkään ole kaukana yhdestäkään teistä.
hänessä me elämme, liikumme ja olemme, ovathan muutamat teidän runoilijannekin sanoneet, me olemme myös hänen sukuaan. Koska me siis olemme Jumalan sukua, meidän ei pidä luulla, että jumaluus olisi samankaltainen kuin kulta, hopea tai kivi, kuin ihmisen mielikuvituksen ja taidon luomus. Ja tähän mä niin kuin, lopetan tämän pätkän siteeraamisen ja kiinnitän siihen huomiota, että Paavali tässä hyödynsi ympäröivää kulttuuria voidakseen paremmin välittää kuulijoilleen evankeliumin. Hän kertoo, että hän oli tarkkaillut ympäristöä, kiinnittänyt huomiota tuntemattoman Jumalan alttarille. Ja siitä oli hyvä sitten lähteä kertomaan, että hei, että minä tunnen tuon todellisen Jumalan, mitä te ette tunne, ja haluan kertoa teille hänestä. Ja puheessa Paavali myös vahvistaa argumenttejaan siteeraamalla sen ajan kulttuurin runoilijoita ja kiinnittää huomionsa sellaiseen asiaan, jonka ne runoilijat olivat oivaltaneet aivan oikein. Jotkut nykyajan tutkijat kuvaavat populaarikulttuuria eräänlaisena aikamme lingua frankkana, eli semmoisena yhteisenä jaettuna kielenä. Ja jotta voisimme kommunikoida evankeliumin mahdollisimman ymmärrettävästi ja tehokkaasti aikamme ihmiselle, siitä seuraa myös se, että tiedämme jotain aikamme kulttuurista tai populaarikulttuurista ja ymmärrämme sitä. Muuten me saatamme silleen hyvin päälle liimatusti aika nolostikin viitata siihen aivan väärin ja silloin sanomakin kärsii. Kirkkoisä Augustinukselle, joka vaikutti noin 300-luvun loppupuolella ja 400-luvun alkupuolella, hänellä oli myös semmoinen kriittisen positiivinen suhtautuminen aikansa kulttuuriin. Toisaalta hän kritisoi monia epäkohtia, mitä näki aikansa kulttuurissa, esimerkiksi gladiaattoripelejen tätä raakaa brutaalisuutta ja sen niin kuin semmoista suoranaista semmoista jumalattomuutta. Ja samalla hän selvästi arvosti aikansa niin kuin runoilijoita ja filosofeja, vaikka ei ollutkaan heidän kanssa läheskään kaikesta samaa mieltä, mutta hänellä selvästi on kunnioitus siitä, että ne osaa kuvata asioita joissakin määrin ihan hienosti ja oikein. Tämä Augustinus kehitti kaksi kriteeriä sille, että mitä kristitty voi ammentaa kulttuurista. Ja ensimmäinen oli tämmöinen totuuden kriteeri, eli pitäkää se, mikä on totta ja mikä ajaa totuutta. Ja Augustinuksen mukaan roomalaisetkin jumaluudet, vaikka olivatkin epäjumalia niin kuin harhoja, niin ne aavistivat jotain todellisen Jumalan ominaisuuksista ja voimasta. Augustinus kykeni näkemään sen kaipuun ja heijastuksen, mitä niillä hämärtyneesti yritettiin niin kuin kuvata todellisesta Jumalasta. No, tämä toinen kriteeri, jonka Augustinus antaa, on rakkaus. Eli pitäkää se, mikä ajaa teitä lähemmäs rakkautta, eli lähemmäs Jeesusta, ja sen myötä myös Jeesuksen kautta myös kohti lähimmäisen rakkautta. Koska me olemme luotuja Jumalan kuviksi ja sisissämme on kaipuu hänen puoleensa, on luontevaa olettaa, että se heijastuu jollain tavalla kulttuurissamme, myös meidän populaarikulttuurissa. Ja Raamatun valossa ja tämmöisestä kristillisestä maailmankatsomuksesta käsin, niin me pystymme bongaamaan tällaisia totuuden ja rakkauden heijastumia aikamme kertomuksista. Ja ensimmäisen kerran, kun itse muistan silleen havahtuneeni siihen, että esimerkiksi jollain TV-sarjalla voi olla jotain merkittävää ja totuudellista sanottavaa, taisi olla jo hyvin kauan aikaa sitten, kun mä katsoin sellaista sarjaa kuin Salaiset kansiot, tai se X-Files taisi olla sen englantilainen nimi. Se sarja kertoo FBI-agenteista, jotka ratkovat semmoisia kaikenlaisia omituisia yliluonnollisia tapauksia. Ja yhdessä semmoisessa perusfiller-jaksossa niin toinen agenteista löytää lampun hengen ja ensimmäisenä toivomuksena hän toivoo, että maailmassa olisi rauha. Ja tästä sitten seuraa se, että hän onkin viimeinen henkilö jäljellä koko maapallon päällä. Ja mielestäni tämä oli semmoinen aivan
loistava kuvaus siitä, että mitä tapahtuisi, jos Jumala tällä hetkellä saman tien poistaisi kaiken pahuuden maailmasta. Me syntiset ja pahat ihmiset, joita me kaikki olemme, niin me häviäisimme pesuveden kanssa. Ja tässä tämän sarjan tämmöinen hieman hupainen esimerkki oli mielestäni siis niin kuin osunut totuuteen. Se oli niin kuin osunut johonkin tosi olennaiseen. Se perustavaa laatua oleva ongelma, se on meissä ihmisissä, löytyy meidän sisimmästämme, meidän sydämestämme. Ja monissa leffoissa myös etsitään jonkinlaista lunastusta tai pelastusta tai niin kuin ratkaisua tämmöisiin ongelmiin. Ja itseäni puhutteli hiljattain sellainen leffa kuin Logan, jossa semmoinen miltei kuolematonta supersankaria painaa hänen menneisyys ja synnit. Ja tämä elokuva on hyvin semmoinen raaka ja brutaali, enkä täten sitä välttämättä kaikille ole suosittelemassa, mutta sen elokuvan lopussa on semmoinen mun mielestä tosi puhutteleva kohta, semmoinen kuvaus haudasta, jonka päällä on risti. Ja itseäni se muistuttaa siitä, että Jeesushan on tämä ainoa ratkaisu syntisyyteemme ja pahuuteemme. Hänessä meillä on se lunastus, hänessä meillä on se anteeksi anto, mitä me niin syvästi kaipaamme. Ja populaarikulttuurin kertomukset kysyvät usein monenlaisia suuria kysymyksiä liittyen siihen, mikä on tärkeää, mikä on arvokasta ja merkityksellistä, minkälaisia me olemme, miksi me olemme täällä, mistä me löydämme lunastuksen, miten me pelastutaan, niin kuin tämän tyylisiä kysymyksiä. Ja niissä yleensä tarjotaan myös erilaisia ratkaisuja, jotka eivät kuitenkaan viime peleissä ole kestäviä. Ne saattaa olla kauniita kertomuksia, mutta se niin kuin ei välttämättä se ratkaisu ole kestävä. Mutta kristinusko tarjoaa niihin kysymyksiin ihan todellisia vastauksia. Joten rohkaisen siis katsomaan leffoja ja lukemaan tarinoita, kuuntelemaan myös musiikkiakin vähän sillä silmällä, että mikä niissä on totta, minkälaisia kysymyksiä ne kysyvät ja minkälaisia vastauksia ne ehdottaa, mikä niissä on niin kuin silleen väärää, mikä menee pieleen ja mikä on sellainen asia, mikä esimerkiksi ottaa Jumalan paikan. Esimerkiksi romanttisissa komedioissa usein tuntuu korostuvan, että tämmöinen onnellisuuden ja hyvän elämän takaa romanttinen rakkaus. Vaikka me tiedämme, että tämä ei niin kuin ihan näin mene. Jumalan kokoista aukkoa yritetään täyttää niin kuin ihmiselle ja se vaan ei todellisuudessa toimi. Ja viimeisenä voimme kysyä, kun olemme jonkun kulttuurillisen tämmöisen artefaktin äärellä, että minkälaisen ratkaisun evankeliumi tarjoaa näihin kysymyksiin. Ja uskon, että tällaiset kysymykset auttavat meitä lähestymään esimerkiksi elokuvia ja helpottaa meitä myös aloittamaan semmoisia tosi hyviä keskusteluja niiden ympärillä, kun me niin kuin hiffataan sieltä, että mikä tämä juttu on ja mikä on se vastaus, mikä meillä on tarjota. Eli rohkaisen silleen reflektoivasti katsomaan leffoja, että ei pelkkänä viihteenä, vaan silleen, että hei, täältä voidaan bongata jotain. Ja tässä oli tämmöinen muutama päällimmäinen ajatus, mitä mä oon tämän aiheen tiimoilta silleen pohtinut. Kiitos Markus, olipa mielenkiintoista settiä. Hei, seuraavaksi päästään hetkeksi populaarimusiikin maailmaan Jesse Kaikurannan kanssa ja kehotankin sua, hyvä kuuntelija, miettimään tämän biisin aikana, että mitä se voisi kertoa ihmisen syvästä kaipuusta, meidän jokaisen kaipauksesta Jumalan puoleen ja siitä, kuka Jumala on. Vie mut kotiin. Haluatko kuulla, mitä koululaisten ja opiskelijoiden maailmassa tapahtuu? Entä haluatko tietää, miten evankeliumi puhuttaa tämän päivän nuoria? Arkkilehdestä löydät kristillisen koululais- ja opiskelijatyön sykettä,
raamattuopetuksia ja tietoa tulevista tapahtumista. Voit tilata 4 kertaa vuodessa ilmestyvän arkkilehden ilmaiseksi kotiisi soittamalla arkipäivisin kello 9-16 numeroon 09-612-9940. Voit tehdä tilauksen myös netissä osoitteessa opko.fi/arkki. Hyviä lukuhetkiä! Hyvä kuulija, kuuntelet Disciple Life-lähetystä Radio Patmoksella ja seurassasi on minä, Anna-Stiina Toppari, opiskelijatyöntekijä Markus Syrjätie sekä nuori mies nimeltä Esa Savolainen. Heipä jota... hei. Heipä hei. Ja Esa pääsee ihan kohta ääneen, mutta täytyy muutama sana sanoa tuosta biisistä, mikä äsken kuunneltiin, Vie mut kotiin. Se on koskettanut mua aika tavalla, jotenkin erityisesti toi kertosäkeen loppuosa. Koske mua niin, etten voi enää unohtaa, kuka on se, joka minut omistaa. Huomaan, että musta aivan kumpuaa semmoinen rukous Jeesuksen puoleen, että hän voisi todellisesti koskettaa mua henkensä, sanansa, seurakuntansa ja miksei myös populaarikulttuurin kautta siten, että mun sydämessä olisi se vahva ymmärrys siitä, kuka Jumala on ja että hän antaa mulle kruunun perillisen arvon hänen rakkaana armahdettuna tyttärenään. Mutta nyt Esa, haluan päästää sut ääneen. Kerro vähän siitä, kuka sä oot, mistä tuut ja mitä sä teet elämässä? No mä oon semmonen 18-vuotias nuori mies tuolta Vantaan Itä-Hakkilasta ja käyn, tai siis oon abi lukiossa, käyn Sibelius-lukiota ja en vielä tänä keväänä valmistu, käyn 3,5 vuoteen lukion, mutta nyt on kuitenkin lukuurakka edessä, kun on 4 ainetta kirjoittavalla tänä keväänä kuitenkin. Justiin. Ja musiikki taitaa olla sun elämässä aika iso juttu. Joo, en mä varmaan muuten sinne Sibikseen olisi mennyt, kun kuitenkin on musiikkilukio. Niin kaiken näköistä on tullut vähän soitettua. Mä oon vähän semmoinen muusikko, että mä soitan monia soittimia silleen okosti, mutta en mitään silleen niin kuin erityisen hyvin tai silleen, että repertuaria löytyy, mutta ei ole mitään virtuoosia vielä kuitenkaan missään. Justiin, että lennosta voi vaihtua kitarapianoon. No näin on muutaman kerran käynyt myös. Markus opetti just populaarikulttuurista ja mä tsekkasin vähän Wikipediasta, että populaarikulttuuri on tämmöinen suuren yleisön ajanvieteilmiö. Esimerkkeinä musiikki, televisio, elokuvat, sarjakuvalehdet, videopelit ja viihdekirjallisuus. Miten populaarikulttuuri, Esa, näkyy sun elämässä? No ainakin sarjakuvista heti pakko sanoa, että Aku Ankka tulee meille. Kyllä mä sen joka keskiviikko luen. Ja siis se tulee vain mun takia, että mä oon meidän perheen nuori lapsi ja mä oon 18-vuotias. Silti mun takia tulee Aku Ankka meille. Ja, yes. Ja hyvä niin. Ja sitten just leffoja. Itse asiassa lauantaina menen katsomaan ton Disneyn uuden leffan, se joku Koko tai joku semmoinen. Joo, on nähnyt mainoksia. Joo, niin just sellaista on suunnitteilla ja sitten musiikkia nyt välillä kuuntelee enemmän, välillä vähemmän. Nyt pikkasen vähemmän kuin näin ennen ylioppilaskirjoituksia vaihdoin mun puhelimen sellaiseen vanhaan puhelimeen, millä ei pääse nettiin, kun mä ajattelin, että se on ihan hyvä opiskelutekniikka, että ei pääse niin paljon nettiin. Niin sitä... Voi, että tuossa on kyllä asennetta, täytyy sanoa. Yeah. Kuinkas Esa, kun mietit populaarikulttuuria, niin onko sun mielestä se Jumalan lapselle uhka vai mahdollisuus? No mun mielestä se on vähän molempia. Että se ei ole niin yksiselitteinen kysymys, että kaikki populaarikulttuuri on uhaksikään. Kaikki populaarikulttuuri on pelkästään hyväksi. Ja esimerkiksi mun tulee mieleen, nousee sananlaskuista semmoinen paikka mieleen, että ennen muuta varjelle sitä, mikä on sydämessäsi. Niin jotenkin sekin voi olla, että miten sitä lähestyy sitä populaarikulttuuria, että rakentaako tämä silleen mua, rakentaako tämä sitä mun suhdetta Jumalaa ja rakentaako tämä sitä mun suhdetta itseeni ja ympärillä oleviin ihmisiin. Esimerkiksi niin kuin
uhka puolesta se, että mä just vähensin sitä populaarikulttuurin käyttöä sille, että mä vaihoin, niin kuin, etten pääse niin paljon internettiin. Tai silleen, että se uhka voi olla muun muassa se, että sinne menee ihan tolkuttomasti aikaa. Mulla on monia öitä mennyt siinä niin kuin pieleen sen takia, että on katsonut jotain kissavideoita YouTubesta tai jotain muuta vastaavaa. Ja sitten silleen, että ei se kaikki arvomaailmakaan, mikä siellä on, niin ei se ole silleen mitenkään niin kuin hirveän Jumalan mielenmukaista, että se ei kunnioita välttämättä Jumalaa eikä ihmistä tai anna niin kuin ihmisille sitä arvoa, niin sitten sitä on jotenkin hyvä silleen välttää mun mielestä joitakin tiettyjä tyyppejä. Sitten jotenkin voi niin kuin pyrkiä siihen, että kun katsoo tai niin kuin käyttää populaarikulttuuria, niin sitten niin kuin pyrkii siinäkin sellaiseen puhtauteen. Ja sitten, ja se on myös sitä, missä mä yritän koko ajan jatkuvasti itsekin tehdä parannusta, että jotenkin käyttää populaarikulttuuria silleen Jumalan mielenmukaisesti. Ja sitten siitä mahdollisuudesta taas, niin esimerkiksi just toi Jesse Kaikurannan biisi, missä oli sitä, että niin ihan niin kuin säkin sanoi, että Jumala silleen koskettaa tai herää sen rukous sun sisällä, että Jumala voisi koskettaa niin, että tietää, että tämä on just sitä, että mä kuulun Jumalalle, niin sitten niin ihan samalla lailla se puhuu mulle, että tämä on vaikka missä muualla ympärilläkin, että monta kertaa just meidän nuorisotyöohjaajan Ollin kanssa ollaan katsottu Leijonakuningasta tai Narnia, kun sieltä löytyy vaikka mitä settiä, että Simban ja Mufasan suhde kuvaa aika hyvin silleen niin kuin sitä, että miten Jumala on meidän isä. Mm. Ja sitten siitä Narniasta just löytyy sitä, että miten se Aslan on esimerkiksi kuvaa tosi hyvin myös siinä Jumalaa. Ja sitten myös löytyy sitä, kun ne sisarukset siinä toimii keskenään, niin löytää sellaista Jumalan perheen dynamiikkaa ja että millaista sen ei kuulu olla ja millaista sen kuuluu olla. Ja sitten siinä on milloin mitäkin vihollisia, jotka kuvastaa sitten pahan valtakunta aika hyvin. Ja sitten se tuostaa aika paljon silleen konkreettisemmaksi. Just niin kuin Markus sanoi opetuksessaan, että jotenkin voi ottaa sen, mikä silleen on totta, ottaa sen, mikä silleen rakentaa ja vahvistaa jotenkin sitä rakkautta meidän sisällä. Siis niinpä, älä muuta sano. Ja just se, että koska kun itse Raamattu on suuri kertomus, se on suuri niin kuin tarinakokonaisuus, niin sitten se, että voisi oikeasti ajatella, että Jumala on tarinan kerronnan isä. Että kun miettii taidetta, musiikkia, elokuvia, kirjoja, niin kaikissahan niissä on kysymys tarinoista. Nimenomaan. Ja siis mä oon itse miettinyt just viime viikolla juttelin yhden mun kaverin kanssa, jolla on semmoinen ruokaprojekti, semmoinen joku niinku hapate sen niinku jääkaapissa, mitä hän silleen kasvattaa, ja sitten se on antanut sille nimeä ja kehitellyt sille elämän tarina ja kaikkea, niin sitten mun mielestä se kuvaa kanssa jotain niinku silleen Jumalasta, että niinku, et just se, että haluaa, että ihmiset on niin niinku ihan pakkomielteisiä tarinoiden suhteen, tai silleen, että muakin rupesi kiinnostaa se jonkun hapatteen tarina, silleen, mikä on tavallaan semmoinen aika arkipäiväinen juttu, joku semmoinen hapate jääkaapissa, niin sitten siitäkin saa hirveän mielenkiintoisen heti, kun on niinku tarina, niin sitten populaarikulttuurilla on tosi usein sama vaikutus, että sitten ne tarinat nimenomaan voi heijastaa jotain silleen Jumalasta, ja se ihmisen kaipaus jotenkin niin kuin onnelliselle lopulle, mikä löytyy silleen Raamatustakin, että me päästään viettämään iankaikkisuutta Jumalan kanssa, kun me uskotaan Jeesukseen, niin mä uskon, että se on niin kuin just sitä, mitä Jumala on silleen asettanut meihin. Siis niinpä. Ja vielä palatakseni tuohon Narniaan, oltiin tosiaan leireilemässä Esan kanssa Enäsevässä Vihdissä Opkon lasten ja nuorten leirillä, niin siellä katsottiin Narniaa ja upealla tavalla, kun siinä on tämä valtavan suuri kaappi tai komero, johon tämä lusityttö menee ja sen kautta pääsee sisälle sinne Narniaan, niin joku meidän nuorista huikkasi sieltä, että ihan samalla tavallahan niin kuin me päästään Jumalan valtakuntaan niin kuin Jeesuksen kautta, että lusityttö pääsi sen kaapin läpi menemällä Narniaan, niin samalla tavalla me päästään Jeesuksen kautta taivaaseen. Just niin, ja siinä oli myös sitä, että jotenkin kun se lusi oli
niin kuin ensimmäinen ja pääsi niin kuin helpoiten sinne Narniaan, niin sitten sekin kuvasi jotenkin sitä, että kun se Lucy oli niistä nuorin ja eniten niin kuin lapsi, niin kuin Jeesus sanoi, että se, joka ei ota niin kuin taivasten valtakuntaa niin kuin lapsi, tai että meidän kuuluu olla niin kuin lasten kaltaisia, että me voidaan ottaa Jumalan valtakunta vastaan, niin sitten kaikkea tollaista voi löytää sieltä, kun vaan avaa silmänsä ja katsoo leffoja Jeesuksen kanssa ja silleen. Siis niinpä, ja mua niin huvitti, kun kerroit mulle Esa silloin, että olitte tässä ihan vähän aikaa sitten nuorten kanssa porukassa, olitte käynyt katsoa tämän uuden musikaalin The Greatest Showman. Ja sitten kun sä hihkuit, että itse siinä oli herran juttuja, niin jotenkin se tuntui vaan niin hyvältä, että ei oltu edes niin kuin sillain virallisesti tehty mitään nuorten iltajuttuja, vaan te menitte ihan niin kuin keskenänne leffaan ja etsitte sieltä niitä niin kuin herran juttuja. Ja vielä palatakseni hei noihin leffoihin, Leijona kuningas. Siis täytyy sanoa, suosittelen rakkaat kuulijat jokaiselle teistä katsomaan tämän elokuvan. Se on aivan huikea. Meillä oli Opcon työntekijäpäivät Enäsepässä ja just Olli, mun työpari ja meidän johtava koululaisen nuorisotyöntekijä, niin veti meille leffatyöskentelyä siitä Leijonakuninkaan alusta ja heitti meille kysymyksen siihen alkuun, että mitä tässä alkukohtauksessa, siinä lauletaan elämän tiestä, The Circle of Life, että mitä te löydätte niin kuin samaa siitä ja Jumalan valtakunnasta. Ja saman tien, kun se ensimmäinen kuva tuli siihen ruudulle siitä, että aurinko nousee ja aachuengaat kajahtaa sieltä kajareista, niin heti mulle tuli semmoinen oivallus, ei hitsit, Jumalan valtakunta on valon valtakunta. Ja sitten eläinten päät kääntyy ja he lähtee vaeltamaan kohti sitä jylhäkalliota. Ja siellä on eri eläimiä, eri lajeja, isoja ja pieniä. Ja jotenkin se oli niin hienosti sitä sanottiin, että ne on kuvaa ikään kuin niitä maailman eri kansoja, jotka on kaikki kutsuttu, jotka on kaikki niin kuin menossa sitä samaa päämäärää kohti. Ja vielä täytyy sanoa, että siinä kohtaa, Esa, kun muistat sen, kun siinä sitten tullaan sinne Jylhäkalliolle. Mm. Ja siellä on sitten se pieni Simba-pentu. Joo. Siinä on äiti ja isä ja ne on siinä yhdessä. Ja siinä on se läheisyys ja siinä on se perhe. Niin jotenkin Olli sitä niin upeasti sanottiin, että siinä on niin kuin hänen mielestään kuva siitä, mihinkä meidät ihmiset on alun perin luotu. Siihen läheiseen yhteyteen Jumalan kanssa. Niin. Että se jotenkin oli niin sykähdyttävää nähdä oikeasti tommosena kuvana, niin kuin Leijonakuninkaassa, että ei hitsit. Ja samalla tavalla, kun se Rafiki Apina nosti sen Simban sinne ylös kaikkien niiden eläinten nähtäväksi, niin siinä kuinka ne eläimet riemuitsee, ne iloitsee, ne kumartaa sitä kuningasta, aivan niin kuin Raamatussa sanotaan. Joo, heti nousi mieleen täältä filippiläiskirjasta se, että sen tähden Jumala onkin korottanut hänet korkealle ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman, niin että jokaisen polven on notkistuttava Jeesuksen nimeen niin taivaassa kuin maan päällä ja maan alla. Ja jokaisen kielen on tunnustettava Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra. Oi, aamen. Kyllä, just näin. Ja samaan aikaan, kun siinä Simbassa on kuva Jeesuksesta, joka korotetaan ja jota nämä kansat, kaikki kansat kumartaa, niin samalla Simbassa on kuva meistä Jumalan lapsista siitä, että Jumala antaa meille sen kruunun perillisen arvon. Just niin. Voi, että tästä Leijonakuninkaasta voisi niin kuin jatkaa vaikka kuinka pitkään. Mutta palataan Esa vielä hetkeksi tuohon leirille. Millainen kokemus sulle oli tuo Raivatkaa Herralle tie lasten ja nuorten leiri Eniksessä? Jaa, aika laaja kysymys. Niin se onhan se aina ihan parasta vaan hengailla silleen Jumalan perheen, veljeen ja siskojen kanssa. Ja silleen jotenkin kun saa yhdessä olla siellä palvelemassa toinen toisiamme, niin se perheyhteys on vaan jotenkin sellaista, mikä tosi usein silleen puhuttelee mua ja koskettaa mua, jotenkin saa kokea sitä, että on rakastettu, niin se on ihan tosi hyvä ja ihan parasta ja saa myös silleen niin kuin rakastaa. Mulla oli yksi hetki siellä, kun rukoili erään tytön puolesta siellä ja sitten
sitten mä koin jotenkin mun sisällä, että tällä tytöllä on niinku puolison kaipausta, tai jotenkin koin, että Jumala puhuu mulle silleen, niin sitten mä sanoin sen sille ääneen, niin sitten just jotenkin sä oot olemaan tosi konkreettisesti, kun se tyttö sitten oli ihan silleen, että miten sä voit tietää tollaista, ja että voi ja niin kuin, että jotenkin se silleen, että Jumala sai niin kuin kohdata mun kautta sitä tyttöä, niin se oli ihan parasta, kun saa niin kuin palvella tuolla lailla rakkaita veljejä ja siskoja. No kyllä, voi vitsit. Voi just tätä, rakkaat kuulijat, voi olla opetuslapsen elämä. Ja hei Esa, miten sä haluisit rohkaista niitä siskoja ja veljiä, jotka on täällä radioiden äärellä tällä hetkellä, että jos jotkut heistä miettii, että miten käyttää tai tuottaa populaarikulttuuria viisaasti, niin miten sä rohkaisisit heitä? No ehkä tärkein juttu, niin kuin kaikessa muussakin, niin on se, että elää suhteessa Jeesukseen, että sitten siihen niinku liittyy sitä, että pitää, tai kuuluu tuntea niinku Jumalan sana, kuuluu tuntea sitä, mitä Jumala ajattelee eri asioista ja voi kysyä Jumalalta, ja Jumala voi vastata vaikka populaarikulttuurin kautta sitten niihin kysymyksiin. Ja sitten jotenkin, että Jumala on antanut meille oman tunnon myös, jos jostakin jää vähän semmoinen epäselvä olo, niin sitten ei ehkä ole parasta niinku käyttää sen tyyppistä populaarikulttuuria, mutta sitten sitäkin on, niinku, että kaikessa vaan niinku, kun elää Jeesuksen kanssa, niin ei tarvii pelätä mitään. Ja sanakin lupaa, että hetki, pieni pitää kääntää tältä nyt oikea luku täältä näin. Että, oh yeah. Jesajan kirjasta, luvusta 30, että jos poikkeat oikealle tai vasemmalle, kuuluu takaa korviisi nämä sanat, tässä on tie, tätä kulkekaa. Niin sitten mä ajattelen, että voi myös tavallaan jonkun verran myös kokeilla vaan silleen, että miltä tuntuu silleen jotkut tietyt populaarikulttuurijutut ja katsoa, että mikä fiilis siitä jää ja mitä Jumalalla voi olla siitä sanottavana. Ja sitten sitä kautta niin kun etsii sitä tietä, mihin Jeesus haluaa viedä. Justiin, viisaita sanoja. Ja tuli vielä mieleen tähän, että semmoinen rohkaisu, että katso populaarikulttuurijuttuja, leffoja tai kuuntele musiikkia tai käy taidenäyttelyissä niin jonkun kanssa. Tee just sitä niin. Yhdessä jonkun kanssa ja jaa sitä, mitä se nostaa sun sisälle. Just niin. Tämä on edelleen sitä, että Jumala on tarkoittanut meidät yhteyteen itsensä ja toistemme kanssa, niin sitten kissavideoitakin on hauskempi katsoa kaverin kanssa kuin yksinään. Vaikka toistaiseksi ei ole vielä kyllä ollut sellaista tilannetta, että Jumala olisi puhunut kissavideoiden kautta mulle, mutta mä ajattelen, että Jumalan kanssa voi pitää hauskaakin. No todellakin voi. Kiitos Esa paljon haastattelusta. Ja Opkon nuorten illathan pyörii Helsingissä Arabian rannassa joka tiistai kello 18 alkaen. Siellä on koolla Jumalan perheväkeä, muun muassa Esa on siellä, minä on siellä, Olli on siellä ja Jeesus. Nuorille lämpimästi tervetuloa. Lisätietoja osoitteesta www.opko.fi. Ja lopuksi haluan kiittää sua, hyvä kuulija, että oot ollut tänään Disciple Lifein matkassa mukana opetuslapseuden äärellä. Siunausta sulle ja rohkeutta elää tätä huikeaa ilosanomaa todeksi omassa elämässäsi. Moro moro! Joining with you, God, everything you're doing, your fire is in our hearts, burning for the broken. We open wide our arms, a refuge for the hurting. Your mercy is our song. We're joining with you, God.